kyllä siinä on koivuja nytkin vielä. No, mutta ei niin paljon kuitenkaan. Mutta sitten kun Huhtalan vainiolle tullaan, niin kyllä sitten alkaa muuttua, kun se oli ennen viljelysmaana ja nyt siinä on taloja molemmin puolin. Joen puolella tietä ja metsän puolella tietä ja suuria rakennuksia, joihin on sairaalarakennukset. Niin. Se on siis tämä Huhtalan maa juuri, minä on tämä Piisalan kaikki nämä rakennukset. Sehän oli juuri sitä. Kaikki Huhtalan mailla ne Piirisairaalan rakennukset, aivan, joita on nyt toistakymmentä rakennusta suurta. Nyt me olemme tässä Törnävän kartanon edessä. Seisomme tässä juuri kartanon tiehaarassa ja kattelemme tänne kartanoon päin. Mitenkäs se on, Paappa? Onko tämä kartanon ulkoasu nyt tästä tietä katsotuna saman näköinen kuin Kyllä se on saman näköinen, jotta tämä puisto, mikä maantieltä kartanoon menee, niin siinä on nyt vain niin kuin suurennut ne puut hyvin ja vanhentunut, on ollut kaunis puisto siitä päärakennukseen. Niin koko matka. Joo, ja päärakennuksen edusta se on ollut mahdottomasti kaunis ennen syreenipuskia oli ympäriinsä ja se oli niin kaunis kesän aikoina, jotta. Nyt kun tässä kiertelemme ja kattelemme tätä seutua tässä tien paikalla, liikennekin on tällä hetkellä aika hiljaista. Nythän tämän päivän Törnävän tieliikenne on niin vilkasta, että autot liikkuvat aivan niin kuin pienemmässä kaupungissa. Mitenkäs se oli, Paappa, ihan aikaisemmin? Ei autopeliä näkynyt ollenkaan Törnävällä. No ei, mutta kyllä hevoskulku on tästä ollut, kun tämä on valtamaantie ollut ja posti on kulkenut Tampereelta suoraan Kokkolaan ja Vaasaan. Hevosposti kulki silloin aikana. No siellä minä muistan. Ne on ollut pitkiä juttuja. Ne ja kartanon konttuuriin sitten postilaukku vietiin ja sieltä sai sitten koko pitäjässä hakea kirjaa. Mieheltä meni sana, jotta sille on tullut preivi, saa mennä hakemaan Törnävän kartanon konttuuriin. Kun minä olen Paapan kuullut kertovan joskus sellaista jutusta, niin kuin Kalle Marttinikin muistaa, tämä Pruukin kruutitehtaan räjähdys. Joo. Ja Pappa muistaa tämän räjähdys. Johan nyt on. Joo, toki. Voisitteko te vähän kertoa meille siitä jutusta? Minä en nyt siitä tiedä muuta, kun silloinkin tehtiin tiiliä ja tiilitehtaalla oli sitten työväkiä ja oli yksi mykkä täällä Törnävän kartano, niin sekin kuuli sitten sen räjähdyksen, ei sunkaan sen korviin kuullut, mutta maa jymähti. No nehän särkyy ne kasitkin leviäät ja kilometrien kauas särkyy lasia ihmisten talojen seinistä. Eikös teilläkin ollut joku tiilistä muurattuna semmoinen torni pikkupoikana? Joo, oli sen kivinavetan pää, niin sekin kaatuu sitten. No mihinkäs aikaan silloin piti mennä töihin? No kesällä mentiin vapusta, aljettiin 5 aikana aamulla aina ja 8 illalla oltiin koko kesä siihen asti kun pimeä tuli ja sitten ei enää illoista eikä aamusta ollut määrää muuta kuin päivää myörin vain aina. No ei sitten jaksanut enää, niin kuin tavataan sanoa, hyppöillekään millään lähteä, kun oli niin väsyksissä, kun niin myöhään piti tulla. No kyllä monen kilometrin päässä aina vielä käytiin sitten kävellen kyläilemään. Muistatteko sitä, kun olit tästä kyytistä kerran, kun se kaatuu ja aisa meni poikki? Kyllä minä sen muistan. Minä olen ollut kuule silloin niin kelvoton, jotta minun on ollutkin aivan mitätön. Minkälainen tapaus se oli? No se oli sellainen tapaus, jotta se tästä kun meni kylähän, niin sanoutuu nyt kyläilemään joukkoon ja minä menin. Ja sitten se pidätti siellä Pullerin sillan työnä. Niin kun miehet oli siinä vainiolla töissä ja voivat ojia ja niin se lähti katsomaan ja minä jäin siihen sitten kärrylle istumaan ja sillä oli sellainen hevonen, jotta se seisoo, ei se mitään pruukannut vaikka kuinka kauan. Mutta minä en saattanut vissiin olla, kun minä otin suittiin ja otin vähän lujalle, niin se rupesi lykkäämään takaisin ja menikin sitten ojahan ja kaatuu kärryt sinne ja hevonenkin kaatuu ja aisa meni poikki ja minä istuin siellä kärryillä ja se tuli sitten niin peltoa juostelittekin se
isäntä, joka oli suuri ja vihava mies. Ja mua se sitten otti ja tuliko mieheen vahinkona, minä sanoin, ei tullut. No mitäs sinä itket? Minä sanoin, no kun meni Aisa pois. Mitä siitä, kyllä meillä on seppiä, jotka Aisan korjaa.